Tervehdys YouTube, iloisia asioita. Rakennetaan nytten tommonen 650 euro tietokone. Elikkä mä rupean nyt nauhoittelemaan videoita. Tää on vaan semmonen pikku heads up, että videoita on tulossa. Mä koitan tällä mikrofonilla ja tuolla kamalahuoneella webbikameralla nauhoittaa tätä matskua. Ja syy, minkä takia mä käytän tuota webbikameraa, että kun jossakin vaiheessa mä tuun hommaamaan sitten rahaa, niin uuden webbikamera, niin saan näitä unboxingia paljon paremmin tehtyä, nauhoitettua suoraan paremmalla äänenlaadulla ja sitten vähän paremmalla kuvalaadulla. Ja tässä on nyt vähän sitä konepaketin osia, mitä tullaan kasaamaan. Meillä on AMD Athlon 2 2 ydin prossu, ihan ok, vakiotuularilla, R7260X näytöohjain, 8 gigaa keskusmuistia, kovalevyt ja kaikki. Tähän konepakettiin mä sain hinnoiteltua sisään myös näytön, näppiksen, hiiren ja romppuaseman, koska näyttö tuli käytettynä, kovalevy tuli käytettynä, näppishiiri oli halvin, joku 1690 jimsistä. Mutta kuitenkin, niin kasataan tässä tää tietokone. Ja sitten testataan vähän millainen se toimii, mitä se pyörittää, toimiiko Battlefieldit, toimiiko Skyrimit, katsotaan mitä mä saisin asennettua. Ja niin pistetään julkivideota. Stay tuned, tänään rupee tippumaan siitä mukaan, kun valmistuu, niin unboxingit ja sitten kasaamiset YouTubeen. Yes.